もう一個。Osaa Never Have Ever Dirty Questions, ja tosiaan jos joku ei tiedä, niin siis mulla on tällainen appi mun puhelimessa, mikä on ruotsiksi, minkä nimi on Jag Har Aldrig, eli Never Have Ever. Ja täällä on sit niinku satunnaisia kysymyksiä, että jotkut on vähän pahempia, jotkut on taas vähän vähemmän pahempia, mutta sit mä en itse päättänyt kysymyksiä, vaan tää appi päättää nää kysymykset ja vastaan niihin. Jos joku tosiaan ei kattonut noita muita osia, niin tiedätte suunnilleen, että niinku what's going on, mitä mun pitää tehdä. Mutta jos te tykkäätte vielä ja jos tällaiset videot vielä maistuu teille, niin laittakaa peukut ylös, niin mä tiedän, koska olisi kiva tietää, että haluatteko vielä lisää näitä vai onko tää nyt viimeinen osa sitten, että mitä niin kuin mieltä olette, tykkäättekö näistä vai ette. Ainakin silloin kun mä alussa näitä tein, ehkä ekaan 3 osaa, 4 osaa, niin ainakin jengi tykkäs, mutta jos te enää tykkää, niin turhaan mä näitä teen, mutta tämän videon ainakin tässä teen ja kertokaa ihmis kommentteihin, että tykkäättekö näistä videoista vai ettekö te tykkää. Mutta eiköhän aloiteta ja mennään ensimmäiseen kysymykseen ja katsotaan mikä se on ja vastataan siihen ja mua kuumottaa. Ja ensimmäinen väittämä on, mulla ei ole koskaan ollut one night stand, eli siis niin kuin yhden illan juttu. No tästä toki riippuu, että miten luokitellaan mikä on yhden illan juttu. Jos se pitää olla just se, että sä harrastat seksiä jonkun ihmisen kanssa, niin ei. Mutta jos se riittää, että sä tyyli pussailet sen kanssa ja sit niinku te ette ikinä tyyli puhu toistenakaan. Toita sen tyyppistä, niin sitten joo, mutta mä uskon, että se enemmän tarkoittaa sitä, niin kuin, että sä olis harrastanut seksiä jonkun kanssa ja sit tyyli sä et näkis sitä koskaan ja näin, niin en ole. Et se riippuu kummin päin se niin kuin luokitellaan, mutta ymmärrän kuitenkin pointin. Mutta mä uskon, että se tarkoittaa just nimenomaan silleen, että mä harrastan jonkun kanssa seksi yhden illan ja sit se on niinku silleen goodbye sen ihmisen kanssa, niin joo, en ole. En ole koskaan. Enkä usko, että haluaisin myöskään koskaan tehdä niin, mutta you never know, sitä ei koskaan tiedä, mitä tulevaisuus tuo mukanaan. En ole ikinä itse tyydyttänyt töissä tai koulussa. No siis mä en ole koskaan käynyt töissä, mutta koulussa yläasteella joskus olen. Ehkä kerran tai 2 kertaa ja mä vieläkin muistan sen tosi hyvin. Mä en edes tiedä miksi, mutta siis jotenkin en mä tiedä. Mä muistan vaan, että mulla ärsytti joku asia, että mä olin sieltä, okei, mä olin ärsytyksen pois. Sitten mä olin vaan, okei, no kokeillaan jotain ja mä en tiedä. Mutta siis mä olin silloin joku 15-vuotias. Don't mind me, mutta siis joo, niin kyllä olen joskus. Onko mä koskaan ollut kiinnostunut opettajasta? No siis joskus ala-asteella, tiedätte nää ihastukset ala-asteella, niin sillä tavalla joo, mutta sille oikeasti kunnolla kiinnostunut jostain opettajasta, niin en ollut yläasteella. Mä olin vasta mieltä, että yksi meidän opettaja tai pari opettajaa oli tosi hyvän näköisiä, mutta se on ihan eri asia, mutta en ole sille oikeasti ollut niin kuin kiinnostunut tai ihastunut tai sille oikeasti niin kuin opettajan. Ja toivon myös, ettei niin koskaan käy, koska se voisi olla vähän kiusallista. Ainakin mulle, ja sit jos se toinen saisi vielä tietää siitä, niin se voisi olla sillekin aika kiusallista, niin ei kiitos. Kiitos, mutta ei kiitos. En ole koskaan käyttänyt seksilelua, en ole, ja mun on pakko myöntää, että mun muistaakseni, en ole ihan sata varma, mun muistaakseni en ole koskaan edes nähnytkään seksilelua niinku silleen in real life, mut en ole päätin panttiin siitä, mutta en ole ainakaan ikinä koskaan käyttänyt, ei ollut tarvetta sellaiseen, niin tota, joo, ehkä jotkut pitää muuta sit yli sana, mut I don't know, mut siis en ole. En ole koskaan ollut alasti julkisella paikalla. No mä en usko, että mä oon totta kai pienenä, jos mä oon ollut uimarannalla ja äiti on laittanut mulle jotkut uikkarit päälle sanaimäärisiä. Eri asia, mutta itse kun tää suomen kieli sujuu taas niin hyvin kristä. Niin, että se on täysin eri asia kuin se, että tälle vanhempana menisi kauppakeskukseen ja niinku riissuisin kaikki vaatteet. Niin sillä tavalla en oo, mutta mä oon joskus niinku ehkä ala-asteikäisenä niin tehnyt silleen, että mä oon niinku nostanut paidan ylös tai vetänyt housut alas joskus, koska hei, mun pitää olla pelle ja mun pitää olla hauska ja mun pitää olla cool ja mun pitää olla kova ja mitä kaikkea mä yritinkään olla. Mitä mä en loppujen lopuksi ollut, tai no olin mä tosi hauska, mutta ainoastaan omasta mielestäni, enkenäkään mun mielestä. Mutta en oo silleen, että nyt tässä tän ikäisenä menisin tuonne kauppakeskukseen ja riissuisin sitten alasti. En edes vetäisi enää paitaa ylös, enkä kyllä housujakaan alas, mutta se oli silloin alasta aikoina 11-12-vuotiaana ehkä. Et jos se lasketaan siihen, niin sitten joo, mut jos pitäisi olla tavallaan täysin alasti, niin sit mä en kyllä oo, koska ei, en mä kuitenkaan ihan sitä tehnyt. Vaikka mä oon tehnyt paljon tyhmää ja todella outoa ja noloa ja kaikkea muutakin, niin en oo sentään sitä tehnyt. Siis mä nauroin, kun mä näin tämän kysymyksen, kun mä en tiedä, pitäisikö tää olla hyvällä itkeä vai huonolla itkeä, mutta en ole koskaan itkenyt, kun mä oon saanut orgasmin. Niin en ole koskaan itkenyt, mutta mä mietin sitä, että itkeeks joku sen takia, että se tuntui niin älyttömän hyvältä, että sä rupeat sen takia itkeä, vai onko tässä niinku kääntöpuolella se, että se on tuntunut niin hirveältä, että joku alkaa itkeä. Jotenkin molemmat tuntuu mulle tosi kaukaiselta. En ole koskaan itkenyt siitä, että se tuntuisi hirveältä ja sen takia itkisin, enkä myöskään siitä, että se tuntuisi niin hyvältä, että mä alkaisin itkeä. Jotenkin tää niinku hämmeä samalla tää kysymys mua. Varmasti on ihmisiä, jotka on alkanut itkeä ehkä jopa ilosta ja surusta orgasmisaarissa, mutta minä en ole ja jotenkin mun ei pakko ottaa tätä mukaan sen takia, koska se hämmeä mua, että onko se niinku ilosta vai surusta vai kumpaa vaan vai niinku what? Mutta joo, en. Okei, tää onkin eri muodossa tää kysymys, mutta jos sun pitäisi valita sen välillä, että oisit sä fiksu vai kaunis, niin kumman sä valitsisit? Ja tää riippuu aivan siitä, että kuinka fiksu tai kuinka kaunis mä olisin. Jos pitäisi valita siitä, että mä oon
todella sysiruma about kaikkien ihmisten mielestä ja todella todella fiksu tai keskiverto fiksumpi tai sit silleen, että mä oon ihan superkaunis, mutta todella tyhmä bimbo, mä en ymmärrä tyyli mistään mitään, niin sit mieluummin se fiksu ja ruma. Mut jos se on silleen niin kun, et ihan ok kaunis, et ei mikään maailman kaunein, mut niin kun, mulla on jotain älyä kuitenkin päässä niin kun, edes saman verran kuin nyt, eli ei sitä silloinkaan paljon, mutta kuitenkin. Niin jos edes sen verran kuin nyt, niin sit taas mä valitsisin sen, että niin kun mä olisin ehkä enemmän kaunis ja vähemmän fiksu. Mut se riippuu siitä, olisiko se niinku se on kiva yrittää puhua suomea, kun se ei niinku suju. Albert Einsteinin tasoa, vai onko se niinku silleen, että sä oikeesti oot niin tyhmä, että sä et oikeesti ymmärrä mistään mitään. Joten, mut se riippuu siitä, mut niinku te vaan ymmärsitte mun pointin, että kumman mä valitsen, koska tässä ei niinku lukenut sen paremmin, että niinku mikä luokitellaan niin sanotusti fiksuksi ja mikä luokitellaan niin sanotusti kauniiksi. Joten se riippuu täysin siitä. Oletko koskaan suudellut ystäväsi sisarusta? Kyllä olen. Ja itse asiassa siitä ei oo kun ehkä, mitä mä sanoisin, 3-4 kuukautta kun edellisen kerran. Mä en tiedä, onko mä sitä aikaisemmin, mutta se tuli heti, kun mä lähetin tätä kysymyksen, niin se tuli mun mieleen, niin mä ajattelin, että mä otan tämän mukaan. Mä en tiedä, onko se jotenkin tosi tosi epätavallista tai ihan hirveetä, koska sille mun kaverille se oli ok, en mä ikinä ois suudellut sen sisarusta, jos ei se ois sille ollut ok. Mut ei ole ainakaan äkkiseltä mieleen, että olisi tapahtunut vastaavallisia tilanteita useammin, mutta tosiaan ainakin kerran tiedän tehneeni sen, mutta se oli niin kuin kaikille aivan fine, joten mä en näe siinä ainakaan mitään pahaa. Mulla on ennen toinen appi, niin tässä appissa ilmeisesti jotkut kysymykset on muoteltu vähän erilailla. Esimerkiksi tämä. Minkä ikäisenä sä rupesit juomaan alkoholia? Mä rakastan aina vastata tähän kysymykseen sen takia, että kun mä tiedän, miten todella monet nykynuoret aloittaa oikeasti tosi nuorena juomaan alkoholia, milloin se ei ollut laillista. Ja mä itse siis vedin mun ensimmäiset kunnon kännit 18-vuotiaana, joka tarkoittaa, että kun mä rupesin silloin 2014-13 aikoina juomaan enemmän, niin mä olin ihan täysikäinen, niin se tuntuu tavallaan hyvältä sanoa se, että mä oon tehnyt paljon tyhmää mun nuoruudessa, niin jossain asiassa mä oon ollut fiksu ja se on ollut siinä, että mä en alkanut juomaan alkoholia ennen kuin mulla oli siihen ikää. Mä en tiedä, miksi se jotenkin, se ei ole ikinä vaan ollut silleen, että vaikka mun monet kaverit joi alaikäisenä, että mun pitäisi jotenkin. Ja sit kun mulla on paljon nuorempia kavereita, niin ne alkoi juomaan just silloin, kun mä olin se jo 18-19, niin sekin on yksi syy. Mutta jotenkin ei mulla ikinä ollut sellaista niin 15 vuotta, että hei, mulla on pakko alkaa juomaan. Ei ole tavallaan ollut sellaista tarvetta, niin sanotusti tarvetta, niin varmaan sen takia. Mutta se tuntuu aina hyvältä jotenkin saada sanoa tää, että tavallaan, että kun mä tiedän, että mä oon tehnyt nuoruudessani, tai nuoruudessani kuulostaa, kun mä olisin hirveän vanha, mutta siis nuorempana tosi paljon tyhmiä juttuja, niin sit kun tavallaan on edes yksi juttu, missä oikeasti voi sanoa, että on tehnyt oikein, niin se tuntuu tosi hyvältä, niin sen takia mä tykkään vastata tähän kysymykseen. Ja viimeinen, mutta ei vähäisin väittämä on, että en ole koskaan niin kuin haaveillut siitä, että mä näkisin, että mun kumppani harrastaisi seksiä joku toisen kanssa. Mä en ole muuten varma, tämän kustannin tutulta, että onkohan tää tullut aikaisemmin. Jos tää on, niin mä pahoittelen, mutta mä en ole ihan varma. Siis en ole varma vastauksesta, mutta en ole varma siitä, että onko kysymys tullut aikaisemmin. Mutta ei, en. Mä rupesin miettimään, kun mä niin kuin luin tämän kysymyksen, mulla alkoi jotenkin älytä tässä ajatus sille, että mä en kyllä ikinä haluaisi nähdä ketään ylipäätään harrastamassa kenenkään kanssa seksiä. Niin mä en siis kuvitellakaan mun oma kumppani harrastavan seksiä joku toisen kanssa, tai niin kuin se tuntuisi todella todella ällöttävät koko idea tai niin kuin koko ajatus, koska mä en halus nähdä edes ketään randomia harrastavan kenenkään kanssa seksiä. Se ei niin kuin sellainen, että wow, pakko kokea, vaan se enemmänkin sellainen mua niin kuin itteeni iljettää koko ajatus. Mut siis mulle se on täysin fine, jos joku muu haluaa niin tehdä, mut mua henkilökohtaisesti se ei mitenkään kiinnosta, niin kuin, että mun mielestä se tuntuu tosi kaukaiselta ajatus niin kuin mun kohdalla, joten en missään nimessä haluaisi. Tässä oli nämä 10 väittämää, tai no jotkut oli kyllä kysymyksiä, mutta nämä never have I ever dirty questions. Jos tosiaan tykkäätte vielä näistä ja haluaisitte vielä lisää näitä osia, niin laittakaa peukut ylös. Kiitos super paljon, että sä katsoitte videon, muistakaa tilaa mun kanava, muistakaa, että ihan niin rakkaita, mä rakastan teitä kaikkia, ja mä nähdään mun ensi videossa, joten moi moi. Siis mulle tehdään aina äänipurpeen kuin video, huudittaa tähän. Tuli muuten mieleen tässä, että nyt kun mä sanoin tuonne, että muistakaa tilaa mun kanava ja mennään mun ensi videossa, tää mun perusloppu, niin mä näin unta viime yönä, että mä kuvasin videon, koska mä sanoin täysin samalla tavalla. Tai niin mä sanoin aina siis videon lopussa tälleen, mutta siis ymmärsit mun pointin. Mä näin unta siitä, että mä kuvasin videon, nyt mä vaan muistin sen tässä, mutta okei, okay, nobody gives a fuck, heippa.